Taivaallinen Isä, Herra Jeesus Kristus, me kiitetään elämästä, jonka meille olet antanut, ja tehtävästä elää tässä maailmassa. Kiitetään, että et ole jättänyt meitä yksi, vaan saadaan elää yhdessä sinun kanssa. Näet, että on välillä vähän haasteellista, että osattaisiin yhtä aikaa elää tätä elämää ja nähdä jo tuleva. Nähdä se maailma, joka on läsnä meille uskossa ja joka on sinulle näkyvä. Anna meille tänään Raamatun tekstienkin kautta taas välähdyksiä sinusta. Auta meitä elämään tätä elämää niin kuin sinä meidän tahdot elämään. Aamen. On todella hienot Raamatun tekstit, tavallisia, tai siis sillä tavoin tuttuja, että niissä ei, niitä kun ensimmäisen kerran lukee, niin joo, selvä, joo, tämä on tämmöinen, joo, tuttu, ei mitään ihmeellistä. Mutta niihin kun syventyi, niin tuli jotenkin aivan huikean hieno kokonaisuus. Meillä on siis tänään 24. sunnuntai helluntaista, ja kirkkovuoden aihe on kahden valtakunnan kansalaisena. Ja ne Raamatun tekstit jotenkin nyt aivan erityisen hienosti teki semmoisen linjan, joka minua auttoi sitten ymmärtämään taas. Se toi kummasti syvyyttä evankeliumitekstiin. Jälleen kerran käsittelin evankeliumitekstiä erittäin vähän, koska sitä ei tarvitse enää sen jälkeen paljon käsitellä, kun ollaan luettu nämä kaikki muut tekstit läpi. Ja niissä teksteissä olisi erityisesti osa meidän vanhan testamentin tekstissä olisi. Siihen tekisi mieli uppoutua vaikka kuinka pitkäksi aikaa, mutta yritän malttaa itseni ja katsotaan vaan semmoisia, mitkä on tämän päivän teemaan liittyviä. Eli luen ingressin. Kristityn oikea isänmaa on taivaassa. Kuitenkin hän on samalla maallisen yhteiskunnan jäsen ja vastuussa siitä. Kristityt rukoilevat valtiovallan puolesta ja noudattavat sen lakeja ja velvoitteita. Yhteiskunta kuuluu Jumalan asettamaan elämänjärjestykseen, joka suojelee ja palvelee ihmiselämää. Maallinen esivalta saattaa kuitenkin irtaantua Jumalasta. Silloin syntyy tilanteita, jolloin se toimii Jumalan tahtoa vastaan loukkaamalla ihmisarvoa tai estämällä evankeliumin vapautta. Tällöin kristittyjen pitää sekä yksilöinä että yhteisönä seurata Jumalan sanaan sidotun oman tunnon ääntä. Tämmöinen ingressi, ja me käsitellään siis Danielin kirjaa, roomalaiskirjettä ja Matteuksen evankeliumia. Hienoja kaikki nämä pätkät. Lähdetään Danielin kirjan taustoihin. Ollaan jollain tavalla Danielin kirjan semmoisessa hyvässä lähtökohdassa, vaikka ollaan toisessa luvussa, niin siitä huolimatta, niin se ensimmäinen lukukin vielä toimii semmoisena taustana, että tämä maalailee semmoisen maailman, missä Danielin kirja monella tapaa tapahtuu. Nebukadnessar oli Babylonian ensimmäinen suuri kuningas. Se oli silloisen tunnetun maailman ykkösvalta, tai hallitsi käytännössä siis koko tunnettua maailmaa, ja Nebukadnessar oli se kiistaton yksinvaltias. Tämä Babylon valloitti Jerusalemin 526 ennen Kristusta. Ja siinä tilanteessa, siis tilanne oli se, että Juudan kansa olisi voinut tehdä liiton Nebukadnessarin kanssa, jolloin se olisi voinut elää jonkinnäköisessä alisteisessa suhteessa, mutta jollain tapaa kuitenkin vielä vähän niin kuin omana kansanaan, mutta siellä kuningas Sitkia koetti, että hänpä yrittää räpistellä irti, ja sitten Nebukadnessar näytti maailmanvallalta, että niin, miten tämä homma hoidetaan, ja sitten tuhottiin koko kaupunki ja temppeli, ja kansa vietiin pakkosiirtolaisuuteen. Sillä pakkosiirtolaisuudessa 70 vuoden ajan ainakin, niin Juudan kansa sitten eli elämää, ja sieltä myös sitten kerrotaan erilaisia tapauksia Raamatussa. Danielin kirja kertoo erityisesti neljästä kaverista, jotka ovat päätyneet Nebukadnessarin hoviin. Hoviin tuotiin viisaita nuorukaisia palvelemaan,
myös pakkosiirtolaisten joukosta. Ja siinä samassa sinne tuli Daniel, joka me tunnetaan paremmin, ja sitten tämmöiset kaverit kuin Hanan ja Misael ja Asarja. Ja nämä osoittautuivat erittäin viisaiksi ihmisiksi. Ja he saivat hyvin merkittävän aseman hovissa. Sitten kun he kasvoivat, niin he olivat ihan niin kuin ykköskavereita. Danielkin oli parhaimmillaan, se oli käytännössä sitten niin kuin valtakunnallisen kakkos- vai kolmosmies, ehdottoman korkea-arvoinen. Samalla tavalla nämäkin oli semmoisia alueellisia isoja päälliköitä myöhemmin nämä kaverit. Ne oli niin taitavia siinä toimessa. Mutta heti alkumetreillä oli semmoista takkuista. Nebukadnessar oli ehkä nuori hallitsija, vielä vaikkakin mahtava, ja kamalan paljon oli kaiken näköistä huolta ja murhetta. Ja kun hän tulevaa mietti, niin hän näki unia. Ja hän näki sellaisen unen, josta hän jotenkin koki, että tämä on erityisen merkittävä. Ja kun hän oli sen nähnyt, hän halusi selvittää, että mistä on kyse. Ja samalla hän pisti niin kuin ruotuun koko ton ylimystön ja loitsijat ja näkijät siinä valtakunnassa ja aiheutti myös sen, että nämä juutalaiset nuoret miehet, silloiset nuorukaiset, ne oli erittäin pahasti hengen vaarassa. Luen taas tähän taustaa näin. Toisena hallitusvuotenaan Nebukadnessar näki unia, ja hänen mielensä tuli niistä niin levottomaksi, ettei hän voinut nukkua. Silloin kuningas käski kutsua enteiden selittäjät, loitsupapit, noidat ja kaldealaiset viisaat selittämään nämä unet, ja he tulivat ja asettuivat kuninkaan eteen. Kuningas sanoi heille, minä olen nähnyt unen, ja minun on saatava tietää, mitä se merkitsee. Kaldealaiset vastasivat kuninkaalle, ikuisesti eläköön kuningas, esitä uni palvelijoillesi, niin me kerromme sen selityksen. Kuningas sanoi kaldealaisille, tämä on minun päätökseni. Jos ette itse kerro minulle unta ja sen selitystä, teidän jäsenenne hakataan irti ja talonne revitään soraväjiksi. Mutta jos kerrotte unen ja selitätte sen, minä lupaan teille lahjoja ja palkintoja ja suuren kunnian. Esittäkää siis minulle uni ja sen selitys. Aivan järjetön vaatimus. Mutta se oli sekä poliittisesti että tietyllä tapaa myös hengellisesti aika viisas veto. Toisena hallitusvuotena, niin siinä voi olla vaikka minkä näköistä tietäjää ja loitsijaa ja ennen kaikkea ihmisiä, jotka ovat oppineet poliittisen valtapelin. Ja nuori kuningas kun pyytää, että selitäpäs uni, niin mikä riski on siinä, että nämä rupeaa selittämään asioita niin, että he saisivat sen omaksi parhaakseen käännettyä. Varsinkin kun kyse on unen selittämisestä. Kuka voi ikinä tutkia, onko se annettu oikein se selitys? Kunhan puhuu riittävän ympäripyöreitä. Että jos se ei toteudu, niin se ei haittaa ketään, ja jos toteutuu, niin voi todeta, että onpa sitten viisas tietäjä. Joten tämmöinen peli on aina mahdollista. Ja myöskin hengellisesti, niin jos joku vaan tarjoilee jotain vastauksia, niin mistä sen voi tietää, että sillä on nyt oikea selitys? Niinpä kuningas Nebukadnessar toimii tietyllä tavalla aika loogisesti. Jos te kerran olette tietäjiä ja loitsijoita, niin ei se varmaan ole iso juttu kertoa sitä minun unta. Joten, olkaa hyvä, antaa palaa. Tietysti siinä voisi, tämä on jännä kohta, että niin, jos itse olisin tuommoinen raivopäinen hallitsija, niin mä saattaisin tehdä semmoisen tempo, että jokainen, joka tarjoaa selitystä ja menee väärin, tapetaan. Mutta Nebukadnessar ei saanut edes näin, vaan teidän on pakko antaa tulla nyt se selitys. Jos ette yritäkään, silloinkin teidät tapetaan. Ei ihme, että he myöhemmin parahti, että ei kukaan tällaista ole koskaan vaati. Ja nyt näiden tietäjien joukkoon oli laskettu nämä viisaat miehet, Daniel ja hänen kolme ystävänsä, ja he joutuivat myös hengenvaaraan. Niinpä Daniel, joka oli päässyt hovin vartioston päällikön suosioon, niin pyysi, että niin hän pääsisi kuninkaan puheille, että hän tinkii lisää aikaa. Että hän aikoo selittää. Ja sitten rupeavat kaveritten kanssa rukoilemaan. Vielä vähän ennen kuin mennään siihen uneen. Niin, kuninkaat
Niillä on aina ollut tapana korottaa omaa suuruuttaan. Nebukadnessar ei tässä tapauksessa ollut missään tapauksessa poikkeus. Hän teki suuria rakennusprojekteja ja käsittääkseni, onko se Babylonin riippuvat puutarhat, yksi 7 tai 8 maailman ihmeestä. Joku 7, kumpia, niin paljon ne 7 kuolemansyntiä ja 7 on maailman ihmeitäkin. No niin, mutta siellä on nämä, yksi on tämä, siis siinä riippuvat puutarhat ja muuta, eli on suuria rakennusprojekteja tehty. Ja jollain tavalla se rakentamisen suuruus osoittaa vallan suuruutta, ja sitten siinä on aina semmoinen romahtamisen mahdollisuus. Lisäksi kuninkaalla on aina ollut tapana jotenkin saada ihmiset palvomaan itsemme. Myöhemmin voidaan seuraavassa Danielin kirjan luvusta lukea, kuinka Nebukadnessar rakensi 60 kyynärää korkean patsaan itsestään, tai kuvapatsaan, jota piti kumartaa. Eli kyllähän niin kuin osasi tämän tyyppiset hommat. Mahtavuutta korostettiin. Joten epäonnistuminen ja jonkinnäköinen sortumisen pelko oli aina olemassa. Sen lisäksi piti olla koko ajan varuillaan kaikennäköisiä juonittelijoita ja vallankaappausyritysten varalta. Siksi oli olemassa nämä juomanlaskijat, jotka maistoivat ensin kuninkaan viiniä, kun viini oli helpompi hävittää sinne vahvan makuiseen juomaan myrkyt, niin voi ensin juomanlaskija maistaa ja juomanlaskija antaa sen jälkeen kuninkaalle pikariin niin tietää, että luotetuin kaveri, niin se on vielä hengissä, niin tätä voi juoda. Koko ajan piti olla varuillaan, joten on ymmärrettävä, että kun Daniel rupesi keskustelemaan kuninkaan kanssa, hän toteaa, kun sinä kuningas makasit vuoteellasi, mieltäsi alkoi vaivata huoli tulevaisuudesta. Ja silloin salaisuuksien paljastaja ilmoitti sinulle, mitä on tapahtuma. Ei tätä salaisuutta ole paljastettu minulle siksi, että olisin viisaampi kuin muut ihmiset, vaan siksi, että kuningas saisi tietää tämän salaisuuden ja siksi, että ymmärtäisit, mitä mielessäsi liikkuu. Suurta viisautta psykologisesti siitä unet kertoo, mitä meidän mielessä liikkuu. Mutta tässä tapauksessa niiden kautta Jumala puhui suuria. Ja tämä on ihan jännä. Jumala puhui jumalattomalle Jerusalemin tuhonneelle hallitsijalle, eikä Danielille. Kyllähän Danielkin sitten sai sen unen selityksen, mutta se varsinainen uni annettiin Nebukadnessarille. Ilmeisesti Jumala halusi, että nämä asiat pitää tulla todella tietoon, kun otettiin maailman ykköskaveri, jolle tämä ilmoitettiin. Mutta tässä niin sitten Daniel sai sen Jumalalta sen unen ja selityksen, joka on kirjattu meille Raamattuun, ja sillä on kyllä todellakin merkitystä meidän, niin, se on Raamattuun kirjoitettu syystä. Daniel sanoi, salaisuutta, jota kuningas kysyy, eivät viisaat, loitsupapit, enteiden selittäjät, eivätkä manaajat pysty hänelle kertomaan, mutta taivaassa on Jumala, joka paljastaa salaisuudet. Ja nyt hän kertoo kuningas Nebukadnessarille, mitä tulevina aikoina on tapahtuva. Sinun unensia näyt, jotka vuoteellasi näit, ovat nämä. Jumala on antanut tiedoksi Raamattuun jotain sellaista, joka oli tuleva ja siitä osa auki vieläkin. Ja meidän vanhan testamentin teksti. Sinä katselit kuningasi ja edessäsi oli suuri kuvapatsas. Patsas oli korkea ja sen loisto oli suunnaton. Se oli sinun edessäsi ja sen muoto oli kauhistava. Se patsas oli tällainen. Pää puhdasta kultaa. Rinta ja käsivarret hopeaa, vatsa ja reidet pronssia, sääret rautaa, jalat osaksi rautaa, osaksi sapea. Sitä katsellessasi lähti käden koskematta vierimään kivi. Se osui patsaan jalkoihin, jotka olivat rautaa ja savea, ja murskasi ne. Niin murtuivat yhtä lailla rauta, savi, pronssi, hopea ja kulta. Ja niistä tuli kuin ruumenia kesäisellä puimatantereella. Ja tuuli kantoi ne pois, eikä niitä löytynyt mistään. Ja kivestä, joka oli osunut patsaaseen, tuli suuri vuori, ja se täytti koko maailman. Tämä oli uni, ja nyt kerromme kuninkaalle sen selityksen. Sinulle, kuningas, kuninkaiden kuningas, on taivaan Jumala antanut valtakunnan, vallan, voiman ja kunnian. Hän on myös antanut kaikkialla valtaasi ihmiset, maan eläimet ja taivaan linnut ja tehnyt sinut niiden herraksi. Sinä olet kultainen pää.
Mutta sinun jälkeesi nousee toinen valtakunta, vähäisempi kuin sinun. Ja sitten kolmas valtakunta, pronssinen, joka on hallitseva koko maailmaa. Vielä on tuleva kolmas valtakunta. Neljäs valtakunta, luja kuin rauta, ja niin kuin rauta murskaa ja särkee kaiken, ja niin kuin rauta rikkoo, niin se on murskaava ja rikkova kaikki muut. Se, että näit jalkojen ja varpaiden olevan osaksi ruukkusavea ja osaksi rautaa, tarkoittaa, että tämä valtakunta on oleva jakautunut, mutta siinä on raudan lujuutta, niin kuin näit rautaa olevan ruukkusaven sijassa. Noiden kuninkaiden aikana on taivaan Jumala pystyttävä valtakunnan, joka ei ikinä tuhoudu, eikä sitä valtakuntaa anneta toiselle kansalle. Se murskaa lopullisesti kaikki nuo valtakunnat, ja se pysyy ikuisesti. Tämä on aivan huikea kuva, ja siinä on kuvattu maailman historia pähkinän kuoressa tietyllä tapaa. Tässä on ensin neljä maailman valtaa. Historiassa on ollut neljä valtakuntaa, joiden on nähty hallitsevan koko silloista tunnettua maailmaa. Ensimmäinen oli Babylonia. Nebukadnessarista, se ei ihan alkanut ilmeisesti Nebukadnessarista, mutta Nebukadnessar oli joka tapauksessa se kiistattomin johtohahmo, vahva hallitsija. Tuhosi siis Jerusalemin temppelin ja vei pakkosiirtolaisuuteen. Sen jälkeen tuli toinen valtakunta, ei pitänyt ihan yhtä tiukalla otteella maailmaa hallussaan, Media, Persia. Jos Babylon oli kultainen pää, niin sitten tulee hopeiset käsivarret ja rinta, ja siinä jotenkin se on tämmöinen Media ja Persia, joskus puhutaan Medo-Persiasta tai kahdesta vähän erillisestä ajanjaksosta, niin joka tapauksessa siinä on nähty, joku on kaksi kättäkin, niin se on sen tavoin kahtia jakaantunut. Ja sieltä ainakin tämä ensimmäinen hallitsija Kyyros on jäänyt Raamatun lehdille, koska hänet oikein nimellä ennustetaan, että hän lähetti israelilaiset takaisin omaan maahansa Babylonian pakkosiirtolaisuudesta ja käski rakentamaan, jälleen rakentamaan Jerusalemin temppeli. Tällä alkaa Esran kirja, sillä Kyyroksen käskyllä. Tämän jälkeen tuli pronssinen vatsa ja reidet, kuvaa Kreikkaa. Aleksanteri Suuri vallotti maailmaa vielä enemmän kuin nämä kaksi valtakuntaa. Ei, tietysti kun valtakunta laajenee, niin ote ei ole ihan yhtä napakka, mutta siinä oli seuraava suuri maailmanvalta. Tästä Danielin kirja puhuu sitten myöhemmin vähän eri tavoin näistä. Ja sitten tulee rautaiset sääret, joka kuvaa Roomaa. Hallitsi ehkä kaikkein suurinta aluetta. Taaskin, mitä kun alue laajenee, niin valta ei ole ihan samanlainen. Eli jollain tavalla, tässä on sanottu, että seuraavat ovat aina vähän heikompia, niin kuin se jalometalli muuttuu, kulta muuttuu hopeaksi, hopea pronssiksi, pronssiraudaksi. Ja tämmöiset valtakunnat. Mutta se, mikä sen on hyvin mielenkiintoista, mä sitten mietin, että no siinähän ne oli ne valtakunnat, mitä sen jälkeen? Rooman valtakunta, voidaan sanoa, että se virallisesti ikään kuin tuhottiin 476. Se loppui olemasta. Mutta tavallaan se ei koskaan ole loppunut. Tuossa patsassa oli sitten se viimeinen osa, jalat, jotka olivat sekaisin rautaa ja savea. Kuvattiin semmoista hyvin pirstaleista aikaa. Tähän otin yhdestä Raamatun selityksestä muutaman ajatuksen vaan, mitä oli jätetty, että ikään kuin Rooma on jäänyt jollain tavalla aina olemaan. Meillä on esimerkiksi vielä 800-luvulla, eli selvästi tuon niin sanotun Rooman tuhon jälkeen, niin siellä Kaarle Suuri kruunatti vielä Länsi-Rooman keisariksi. Vuoteen 1806 asti on ollut olemassa saksalais-roomalainen keisarikunta. Me puhutaan edelleen roomalaiskatolisesta kirkosta tai jollain tavalla Itä-Rooman tai Bysantin kirkoista. Ja tämmöiset niin kuin jäänteet ovat olleet Rooman jälkeen aina olemassa. Ja
puhuttiin Roomasta tuossa, kuinka se valtakunta tuhoaa kaikkea, mutta luinkin tämän kohdan. Vielä on tuleva neljäs valtakunta, lujaa kuin rauta, ja niin kuin rauta murskaa ja särkee kaiken, ja niin kuin rauta rikkoo, niin se on murskaava ja rikkova kaikki muut. Se, että näitä jalkojen ja varpaiden olevan osaksi ruukkusaveja ja osaksi rautaa, tarkoittaa, että tämä valtakunta on oleva jakautunut, mutta siinä on raudan lujuutta, niin kuin näet rautaa olevan ruukkusaven seassa. Ja jollain tavalla kun miettii tätä Rooman valtakuntaa, Eurooppaa, sehän melkein en ihan Pohjoismaita kattanut, mutta Rooman valtakunta on ollut valtavan laaja aikanaan, niin kyllähän se on niin kuin tuhonnut ja kylvänyt pahaa vähän joka puolelle. Itse olen ainakin 3 maan osassa saanut käydä katselemassa, kuinka alkuperäisasukkaat on orjuutettu eurooppalaisten juurikin tuon vanhan Rooman valtakunnan jälkeläisten toimesta. Amerikka on perustettu, kun sinne on Euroopasta lähtenyt ihmiset ja jyränneet pikkuhiljaa alkuperäisasukkaat. Etelä-Amerikasta löytyy aika vähän alkuperäisasukkaita. Australiassa se on yhtä lailla. Eurooppalaisethan sen ovat. Englannin imperiumi on niin brittiläinen imperiumi vallannut. Ja sitten yhtä lailla Afrikasta sanotaan, että se on siirtomaavallan pysyvästi rampauttama maaosa. Sielläkin valkoinen ihminen on käynyt tekemässä tuhoa. Jollain tavalla se, nämä Rooman jäänteet, ne on levittäytynyt joka puolelle, pirstoutunut. Toisaalta jotain vahvaa, jotain hajanaista. Tällä tavoin ymmärrän, että hirveän perustellusti voitaisiin sanoa, että tämä on semmoista mielikuvia, hurskasta mielikuvista Raamatun äärellä, mutta kyllä mä itse näen, että nämä Nebukadnessarin uni, niin se on kyllä aika vahvasti osunut kohdalleen. No, kun kerran uskon, että Jumala vaikuttaa kaiken, niin miksei osuisikaan. Mutta tuossa ei ole, nyt meillä ei ole tarkoitus ihan loputtoman pitkässä aikaa uppoutua tähän tämän Nebukadnessarin patsas, niin se olisi kiva käydä läpi ja niitä on kiva opiskella, mutta se ei ole tänään meidän se varsinainen teema. Sinällä on kiva ihan vaan vilkaista, että siinäkin käytetään, niin kuin aikanaan Jeesus sanoi, että hän tulee pian, niin tuossa Daniel sanoi, että se on aika pian, mitä tapahtuu. Noiden kuninkaiden aikana on taivaan Jumala pystyttävä valtakunnan, joka ei ikinä tuhoudu, eikä sitä valtakuntaa anneta toiselle kansalle. Se murskaa lopullisesti kaikki nuo valtakunnat ja se pysyy ikuisesti niin kuin sinä näit, että vuoresta lähti vierimään kivi käden koskematta ja murskasi raudan, pronssin, saven, hopean ja kullan. Suuri Jumala on ilmoittanut kuninkaalle, mitä pian on tapahtuva. Ja union tosiasen selitys on oikea. Tietysti nämä asiat lähti pian Nebukadnessarin jälkeen tietysti tapahtumaan. Ei siinä montaa 10 vuotta kestänyt, kun sitten on jo seuraava kuningas vallassa ja niin edelleen. Niin edelleen. Tai ne seuraavat valtakunnat. Mutta yhtä lailla siinä, ihan selvästi siinä puhutaan koko maailman lopusta. Jos näytetään ensin koko maailman historia tai näytetään kaikki tulevat valtakunnat ja sitten tulee kivi ja murskaa kaiken sen. Iskee siihen heikkoon, raudan ja saven jalkateriin, sen jälkeen kaatuu koko kaikki mitä on ollut. Ja kristillinen seurakunta onkin aina elänyt ikään kuin Rooman valtakunnan keskellä. Rooman valtakunnan aikaan syntyi kristillinen seurakunta, ja sen valtakunnan keskellä, tai sen jämien keskellä, niin edelleen kristillinen seurakunta odottaa Kristusta tulevaksi. Jeesuksesta toi kivi, joka tuossa on, niin se kuvaa hyvinkin selvästi vertauskuvilla Kristusta. Tässä on muutama kohta, missä Jeesus, tai pari kohtaa, jossa Jeesus liitetään kivitematiikalla tai kalliotematiikalla ylipäätään tai kuvataan tämmöisellä teemoilla. Joka tähän kiveen kaatuu, se ruhjoutuu ja jonka päälle tämä kivi kaatuu, sen se murskaa. Puhuttiin kulmakiveestä, Kristuksesta, jonka rakentajat hylkäsivät. Sitten Paavali kirjoittaa, kaikki he söivät samaa hengellistä ruokaa ja joivat samaa hengellistä juomaa. Hehän joivat siitä hengellisestä kalliosta, joka kulki heidän mukanaan. Tämä kallio oli Kristus.
Joten toinen Nebukadnessarin kuvapatsas, se puhuu jo Kristuksesta, Kristuksen toisesta tulemisesta, siitä kuinka silloin kaikki tämän maailman valtakunnat kaatuu. Toki me saadaan nähdä myös se, että samalla tavalla kun me rukoillaan Isä meidän rukouksessa tulkoon sinun valtakuntasi, niin me yhtä lailla me odotetaan Kristuksen tulemista, mutta yhtä lailla me rukoillaan sitä, että Jumalan valta tässä maailmassa näkyisi selkeämmin ja ennen kaikkea meidän elämässä meidän kohdalta. Siksi tämä kuvapatsaan sanoma tälle ajalle on jotain myös muuta kuin pelkästään se, että no odotellaan, kyllä se Kristus joskus tulee, vaan ylipäätään Kristus kaataa vallat ja voimat. Kristus yhdistää kristityt tämän pirstoutuneen maailman keskellä. Tämmöisiä. Mutta se, mikä tämän päivän teemaan sitten vielä aivan erityisesti liittyy, on tämä toi jae. Sinä olet kultainen pää, sanottiin Nebukadnessarille. Ja sitten sanottiin, tai sitä ennen sanottiin vielä, sinulle kuningas, kuninkaiden kuningas, on taivaan Jumala antanut valtakunnan vallan, voiman ja kunnia. Hän on myös antanut kaikkialla valtaasi ihmiset, maan eläimet ja taivaan linnut ja tehnyt sinut niiden herraksi, sinä olet kultainen pää. On mielenkiintoista, kun Jeesus opettaa meitä rukoilemaan, niin hän opettaa rukouksen ja sitten siinä on, meillä on lopuksi siinä ylistys. Jeesus ei itse tainnut ainakaan kummassakin versiossa niin käyttää sitä suoranaisesti. Nyt ei enää muista kunnolla, miten se meni, mutta meidän joka tapauksessa lopputulos, että meillä on Isä meidän rukous, joka päättyy, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia. Iankaikkisesti, aamen. Nebukadnessarille sanottiin, hän on antanut, Jumala on antanut valtakunnan vallan, voiman ja kunnian. Valtasana puuttuu Isä meidän rukouksena, valtakunta, voima ja kunnia. Nebukadnessarilla oli hurjasti valtaa ja siitä sanottiin, että se on Jumalan antama. Daniel sanoi, että Jumala on antanut sinulle taivaan Jumala. Se Jumala, jota sinä et edes tunne, niin se Jumala on antanut sinulle tämmöisen vallan ja voiman. Ja tämä jännä, Babylonia on Baabelin tornista asti ollut koko Raamatun läpi kielikuva kaikista Jumalaa vastustavista voimista. Se on ollut todellinen valtakunta, mutta sen lisäksi, mitä se todellinen valtakunta teki, sen lisäksi Babylonia käytetään kuvaamaan kaikennäköistä Jumalan vastustamista. Niin tämä Babylonian kuningas saa kuulla, että sinulla on valta kuitenkin sen taivaan Jumalan antamana. Saa kuulla, että sinä olet taivaan Jumalan asialla. Jeremian kirjassa sanotaan melkein samalla tavalla, mutta siinä vielä vähän alleviivataan erilaisia kohtia. Näin sanoo Herra Sebaot, Israelin Jumala. Suurella voimallani ja väkevällä kädelläni minä olen luonut sekä maan että ihmiset ja eläimet, jotka maan päällä ovat. Minulla on valta antaa ne kenelle hyväksi näen. Nyt minä annan teidän maanne palvelijalleni Nebukadnessarille, Babylonian kuninkaalle. Vieläpä villieläimet minä panen häntä palvelemaan. Tämä on aika kova kuva. Jos mietitään, että voisiko olla niin kuin huonompaa hallitsijaa Jumalan seurakunnan, Jumalan valitun kansan mielestä, kuin Nebukadnessar, joka tulee tuhoaa ja orjuuttaa ja vie pakkosiirtolaisuuteen, hävittää temppeli, ryöstää sen aarteet, niin enää ei varmaan enää kurjempaa hallitsijaa voisi olla. Näin niin kuin pyhyyden näkökulmasta. Ja silti sanotaan, minä annan ne palvelijalleni Nebukadnessarille. Danielin kirjassa on mahtavia kohtia myöhemmin, kun Jumala opettaa Nebukadnessaria tuntemaan itsensä. Siis Jumalan, Nebukadnessar oppii tuntemaan taivaan Jumalan. Mutta tässä vaiheessa, kun näin kerrotaan, niin siinä vaiheessa ei varmasti voida sanoa, että Nebukadnessar niin kuin sydämessä on halunnut lähteä palvelemaan taivaan Jumalaa. Päinvastoin pystytti patsaita ja halusi, että häntä kumarretaan Jumalana. Ja hän tuhosi taivaan Jumalan temppelit ja halusi osoittaa, että teidän Jumala ei ole minkään verran. Ja silti Jumala sanoi, hän on minun palvelija, koska minä laitan sen tekemään niitä asioita, joita minä haluan. Jahas, mulla on täällä tämmönen lausahdus. Mulla on ajatus kulkenut nopeammin kuin
valmistellessa kuin tässä vaiheessa, mutta mä olen vähän laittanut tälle, että pyhinkään ihminen ei elä irti tästä maailmasta. Ja Kristus ei ole tullut korvaamaan tämän elämän lainalaisuuksia. Ja tämän elämän lainalaisuuksia on nämä maallinen vallankäyttö. Kristus antaa sisällön merkityksiä iankaikkisen ulottuvuuden näille vallankäytölle. Tai korjaan tälle meidän elämälle tässä. Mutta me eletään silti koko ajan jalat maassa. Ja tästä on aika kova kuva se, että kun Jumala puhuu, että näin julkijumalat on oikein todella pahalla tavalla Jumalan kansaa vainoava kuningas. Sekin on esivalta, jonka Jumala asetti. Puhuu oikein palvelijastaan. Mennään tästä suoraan sitten epistolatekstiin, roomalaiskirjeestä. Jokaisen on suostuttava esivaltansa alaisuuteen. Ei hän ole esivaltaa, joka ei olisi Jumalalta peräisin. Häneltä ovat vallankäyttäjät saaneet valtuutensa. Joka vastustaa esivaltaa, nousee siis Jumalan säädöstä vastaan, ja ne, jotka näin tekevät, saavat rangaistuksensa. Ei sen, joka tekee oikein, tarvitse pelätä viranomaisia, vaan sen, joka tekee väärin. Jos siis tahdot elää pelkäämättä esivaltaa, tee oikein. Silloin saat siltä kiitosta. Se on Jumalan palvelija ja toimii sinun parhaaksesi. Mutta jos teet väärin, pelkää. Esivalta ei kanna miekkaa turhaan. Se on Jumalan palvelija ja panee täytäntöön väärintekijälle kuuluvan rangaistuksen. Siksi on suostuttava esivallan alaisuuteen, ei vain rangaistuksen pelosta, vaan myös oman tunnon vaatimuksesta. Sen vuoksi te verojakin maksatte, sillä viranomaiset ovat Jumalan palveluksessa, kun he hoitavat tehtäviä. Antakaa jokaiselle se, mikä hänelle kuuluu, kenelle vero, sille vero. Kenelle tulli, sille tulli. Kenelle pelko, sille pelko. Kenelle kunnia, sille kunnia. Nyt mulle itsellekin selvisi, mitä mä tuossa edellisessä diassa tarkoitan, siis kun mä olin jo hyppäämässä seuraavaan ajatukseen, että epistolatekstiin, tuon sitten me ihmettiin, että mitä mä oon näitä tänne laittanut. Joo, elikkä meillä on kutsuttu elämään tässä elämässä. Mä tämän Raamatun kohdan, mulla on erittäin hyvä muisto tästä Raamatun kohdasta siksi, että tulin jutelleeksi, mä olin palvelusvapaalle tulossa jälkimmäiseltä rauhanturvaoperaatiolta ja me yhdellä lentokentällä odoteltiin siinä meidän lähtöä ja sitten tuli rupateltua niitä näitä ja meillä oli siellä operaatiossa oli semmosia karhuryhmän kavereita ja ihan noja kohtalaisen päteviä poliisia. Ja näitä, ja niiden kanssa tuli juteltua siitä, että on se jännä, että itsekin, kun joka kerta kun näkyy poliisiauto liikenteessä, niin ensimmäisenä, ennen kuin yhtään mitään muuta tekee, niin ensimmäisenä jalka pois kaasulta. Sen jälkeen katsoo, silmät hakee nopeusmittarin ja koittaa muistella, että mikä on nopeusrajoitus, ja sitten sen mukaan sitten tarvittavat jatkotoimenpiteet. Mä vaan sanoin siitä, että tää toi sen takia, joka kerta kun mulla käy näin, niin samalla mulla tulee mieleen Raamatun kohta, että ei sen, joka tekee oikein tarvitse pelätä viranomaisia, vaan sen, joka tekee väärin. Mä sanoin, kerroin tämän ja sitten tää kaveri sanoi, sanotaanko Raamatussa jotain tollasta? Mä kaivoin sille roomalaiskirjaa, että kyllä täällä sanotaan. Onpa mielenkiintoista, että tähän pitäisi lukea enemmän ja muuta. Sitten mä kaivoin papin varusteista, kun siellä oli useita raamattuja, ja mä pistin siihen, että esivallon miekan kantajalle ja kävin viemässä sinne raamattuja. Se oli huikein hieno tilanne. Siitä on jäänyt itselle älyttömän mukava muisto. Laitoin siihen sitten vielä sen raamatun, kunhan siinä kanteekin, että hän voi kaivaa sen aina esille sitten. Ja siitä jäi mukava muisto, mutta tosiaan, Se joka kerta liikenteessä muistaa, että on välillä aika kurita. No niin. Jos Nebukadnessar sai kuulla Jumalalta, tai Israelin kansa sai kuulla, että Nebukadnessar, joka tulee tuhoamaan teidät, on muuten sitten minun palvelijani.
Niin, tämän jälkeen Paavalin sanat ei ole enää kovinkaan vahvoja, vaikka ne ehkä tulee meille jollain tavalla enemmän kohti. Jokaisen on suostuttava esivaltansa alaisuuteen. Eihän ole esivaltaa, joka ei olisi Jumalalta peräisin. Niin me ei auta kitistä siinä, että no ehkä, siis mutta jos on tosi huono esivalta. Okei, onko huonompi kuin Nebukadnessar oli juutalaisten mielestä? Niin. Kristityt on vaarassa välillä sortua semmoiseen ylihengellistämiseen. Ehkä viime aikoina on ollut kuitenkin kristittyjen ylilyönneistä ja virheistä niin paljon puhetta ja sosiaalinen media meitä vartioi, niin kaikki nolataan, jotka jotakin virheitä tehdään. Niin. Ehkä nyt semmoinen ihan järjetön ylihengellistäminen, se ei ole enää niin usein niin kuin ainakaan tule julkisuuteen. Kyllä sitä edelleenkin on, mutta se on se vaara, että me jotenkin ajatellaan, että Jumalan valtakunta on semmoinen utopia, että me vaan niin kuin näennäisesti eletään tätä maailmaa, mutta me kristittynä tiedetään niin paljon enemmän, että tämän maailman lainalaisuudet ei enää koske meitä. Me ollaan, Jumala ohittaa lainalaisuuksia. Jos joku on pahasti sairaana, entä sitten? Me julistetaan Jumalan parantavaa voimaa ja kohta taas ihminen kävelee. Jolla ei ole rahahuolia, niin kyllä kun heittäydytään Jumalan eteen, niin Jumala muuttaa asioita. Kyllä tämän tyyppistä ajattelua löytyy vielä paljonkin. Se on osittain totta. Jumalalla on kaikkein tähän valta. Mutta yhä edelleen hurskaita ihmisiä, hurskaita kristittyjä kuolee sairauksiin, jää velkojensa vangiksi, on elämässä vaikka minkälaisissa ongelmissa. Meiltä ei ole tultu viemään pois tämän elämän lainalaisuuksia. Siksi me ei saada lähteä kulkemaan semmoisessa hurmoksessa irti tästä maailmasta. Tässä on pari raamatukohtaa, jota voi käyttää hirveän väärin. Tuuli puhaltaa, missä tahtoo. Sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä, mistä se tulee ja minne se menee. Samoin on jokaisen hengestä syntyneen laita. Mennään vaan Jumalan henkeä kuunnellen ja kaikki vankilan portit aukeaa ja tiet tasoittuu. Se on hienoa niissä hetkissä, kun näin käy. Yleensä ei käy, kun meille on jätetty tämä elämä elettäväksi. Vapauteen Kristus meidät vapautti. Pysykää siis lujina, älkääkä alistuko uudelleen orjuuden ikeeseen. Kyllä. Aivan mahtava asia. Me emme voi itse itseämme pelastaa. Siitä tämä puhuu. Mutta se ei puhu siitä, että me saadaan tässä elämässä tehdä ihan mitä vaan, koska Jumala on meidät vapauttanut tekemään ihan mitä vaan. Myös pahaa. Kun ei ole vapautta. Tekemään pahaa, on vapautta tekemään hyvää. Ja siksi Jumalan ohjaukseen kuuluu myös esivalta. Juutalaiskristillinen ihmiskäsitys on, että ihminen on ruumis, sielu ja henki. Me eletään fyysisesti tässä elämässä, meillä on ymmärrys ja meillä on kyky sosiaalisuuteen ja meillä on kyky yhteyteen Jumalan kanssa. Nämä kaikki on samaa. Ihmistä. Rakasta Herraa Jumalasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja koko voimastasi, ruumiin voima, sielun viisaudella ja sydämen herkkyydellä ja uskolla. Kaikilla näillä meidän täytyy rakastaa Jumalaa. Siis myös aivan käytännössä elää niin, että me rakastamme Jumalaa, joka käyttää myös esivaltaa hallitsemiseen. Kristitty, kun rupeaa sitten kangertelemaan tämän elämän asioissa, niin se on vähän niin kuin kaksinkertaisesti huono todistus. Me ollaan ihan tavallisia ihmisiä ja virheitä tehdään. Mutta valitettavasti hyvin usein käy niin, että kun me tehdään karkeita mokia tai virheitä, niin sen jälkeen ihmiset jotenkin, jotka katsoo ulkopuolelta, niin ne ei osaa suhtautua siihen niin, että kyllä se kristitty on vaan ihminen, vaan ne ajattelee, että no se kristitty, joka puhuu hyvästä Jumalasta, niin miten se voi olla tollainen ihminen? Se kertoo ensinnäkin siitä, että ulkopuolta ei aina ymmärretä, miten raadollisia me kristityt ollaan. Ja meidän voima on siinä, että Jumala on meidät armahtanut ja ottanut lapsikseen, ei tehnyt meistä täydellisiä.
se on ensimmäinen ikävyys, että he ei näe sitä. Ja toisaalta sitten siinä on se, että mulla on ajatus katkesi, niin koitan tässä keräillä itteni, mutta niin ensimmäinen on se, että ihminen nähdään, että, tai ei ymmärretä sitä, että kristitty on tuollainen niin kuin muutkin. Ja sitten toinen on se, että kristitty ei ymmärrä sitä, että miten iso merkitys ja halla sillä on sillä, mitä me puhutaan Jumalasta. Jotenkin meiltä odotetaan, vaikka me ollaan kurjia syntisiä, me tarvitaan Kristusta, niin meiltä silti ulkopuolella odotetaan todistusta siitä, että me oltaisiin nuhteettomia. Koskaan ei olla, mutta sitä odotetaan ja siihen loukkaannutaan, jos me rämmitään tämän elämän asioissa. Ja erityisen paha asema silloin, jos me rämmitään tämän elämän asioissa ja me yritetään silotella se jollain hengellisillä kommenteilla. Se on suorastaan törkeää muiden mielestä. Jumalan tahto näet on, että te hyvää tekemällä panette sulun ymmärtämättömien ihmisten typerille puheille. Ja näin tehkää vapaiden tavoin. Älkää niin kuin ne, joilla vapaus on pahuuden verhona, vaan niin kuin Jumalan orjat. Osoittakaa kaikille arvon antoa, rakastakaa uskon veljiä, pelätkää Jumalaa, kunnioittakaa keisaria. Hyvää tekemään meitä on kutsuttu. Ja se on jännä, että Paavalikin käyttää tässä kunnioittakaa keisaria. Vaikka se keisari vaatii, että häntä on kumarrettava Jumalana ja johon kristitty ei saanut suostua ja siksi vainottiin lopulta kristittyä, niin silti kehotetaan, kunnioittakaa silti. Älkää kumartako Jumalaa, mutta kunnioittakaa. Paavali kirjoittaa, että viranomaiset ovat Jumalan palveluksessa, kun he hoitavat tehtäviä. Sitä edes vielä sen, että sen vuoksihan te verojakin maksatte. Norvannon Jukka Raamatun selitystä jossain totesi, että harvoin kristityt yhdistävät verojen maksuja ja Jumalan palvelemisen toisiinsa, mutta Raamatussa niin tehdään. No joo. Mutta se, että kun me mietitään tätä esivaltakysymystä, niin me huomaan, että useimmiten me tehdään aika teoreettinen ongelma. Me mietitään kaikkia niitä maailmanhistorian tilanteita, joissa esivalta on pakottanut kristityt luopumaan uskosta ja kieltämään Kristuksen ja on vainonnut. Semmoisia tilanteita on. Mutta enpä vielä itse törmännyt. Kun minä mietin omaa elämää, niin minun ei ole vielä kertaakaan tarvinnut miettiä tilannetta, että esivalta pakottaa minut tekemään jotain kristillisen uskoni vastaista. Tein tähän kolme kysymystä. Mikä on enemmän totta sinun kannaltasi? Teen väärin, kun esivalta pakottaa. Teen väärin, koska väärä asia houkuttaa. Teen väärin, kun häpeän pitää esillä hyvää. Mä tunnistan ainakin nämä kaksi. Kohdat 2 ja 3 omalta kohdalta. Kertaakaan en mielestäni ole joutunut kohtaan 1, että minut oli pakotettu tekemään jotain Jumalan sanan vastasta. Sen sijaan hirveän usein teen jotain, mikä houkuttaa. Ja ehkä kaikkein eniten mä häpeän sitä, että mun on monesti tilanteita, kun miettii, että tässä olisi hyvä tuoda semmoista keskusteluun kristillistä näkökulmaa, vaikka esimerkiksi eettisissä kysymyksissä, ja sitten hävettää, että kun kuitenkin joku suuttuu siitä. Joku alkaa riehua, jos nettiin pistää Facebookiin jonkun ajatuksen, että hei, tämmöistä asiaa haluaa pitää esillä, niin varmaan on, että ensimmäiseksi ammutaan alas, aina joku on eri mieltä. Niin on helpompi, että no, en sit sano koskaan mitään. Niin, on tilanteita, joissa esivalta saattaa vaatia kristityltä vääriä asioita. Mutta se on näin Suomessa aika teoreettista. Ja suurin osa esivallan työstä on jotain muuta kuin vaatia kristittyjä tekemään väärin. Semmoisissakin maissa, missä on kristittyjen vainoa. Yleensä se esivalta on hyvä asia. Kaikilta osiltaan. Sitten välillä on noita, mutta harvoin. Ja ylipäätään onko olemassa semmoista esivaltaa, jolla olisi Jumalan ymmärrys ja
taito. Ei koskaan. Ja silti Jumala sanoo, että se on Jumalan palvelija. Pietari ja apostolit joutuvat vainojen kohteiksi tosin hengelliseltä tasolta. Ensimmäiseksi kaikki apostolin teon kohdat yleensä on sitä, että hengellisesti painotaan, eikä niin, että esivalta vainoisi. Pietari ja muut apostolit vastasivat, ennemmin tulee totella Jumalaa kuin ihmisiä. Joo. Sitten tuossa oli vain romalaiskirjettä, on näköjään toistanut, en enää lue sitä, kun se kerran jo on luettu. Se on kuitenkin hyvä osata erottaa, että vaikka esivalta on aina hyvä, niin sitä esivaltaa voi käyttää huonot yksilöt. Raamatussakin meillä on siitä esimerkkejä. Johannes Kastaja joutui esivallan mestaamaksi. Silti Johannes Kastaja ei kapinut missään vaiheessa esivaltaa vastaan. Hän ei värvännyt porukkaa ja aloittanut mellakoimaan roomalaista hallintokoneistoa vastaan. Mutta hän yksilönä kävi sanomassa Herodekselle, että sinulla ei ole lupa elää veljesi vaimon kanssa. Ei hän kapinoinut hallintoa vastaan, hän halusi oikaista yhden hallintomiehen vääriä toimia. Samoin Jeesus ei kapinoinut Pilatuksen hallintoa vastaan, mutta kyllä kolkutteli Pilatuksen omaa tuntoa. Etkö puhu, vaikka minä kysyn, Pilatus sanoi. Etkö tiedä, että minulla on valta päästää sinut vapaaksi ja valta ristiinnaulita sinut? Jeesus vastasi, sinulla ei olisi minuun mitään valtaa, ellei sitä olisi annettu sinulle ylhäältä. Siksi on suurempi syyllinen se ihminen, joka on minut sinulle luovuttanut. Jeesuskin vielä alleviivasi, että sinä olet hallintomiehenä, niin sinä olet Jumalalta saanut valtuun. Ja silti kolkutteli vähän omaa tuntoa, että ei ole ihan oikein tekemässä. Suurempi syyllinen on se joku toinen, mutta mieti vähän, mitä olet tekemässä. Kristitty on kutsuttu siksi palvelemaan, rakastamaan ja kunnioittamaan, vaikka se toinen osapuoli ei olisi niitä ansainnut. Esimerkiksi esivalta, vaikka se kämmäisi joissain asioissa, niin silti esivalta on Jumalan asettama valta. Tässä on Pietarilta vahva sana. Palvelijat, kunnioittakaa isäntiänne ja olkaa heille kuuliaisia. Ei ainoastaan hyville ja lempeille, vaan myös epäoikeudenmukaisille. Kunnioittakaa ja olkaa kuuliaisia, vaikka olivat epäoikeudenmukaisia. Kristitty, sinulla ei ole oikeutta nousta esivaltaa vastaan. Yhtä lailla me pitää kristittyinä puuttua epäoikeudenmukaisuuksiin, mutta kun ymmärretään nämä kaksi asiaa, että meidän ei ole tarkoitus raivata esivaltaa pois, vaan me voidaan sanoa heikosti esivaltaa hoitavalle ihmiselle, että voisitko korjata tätä ja tätä ja tätä. Mutta siitä huolimatta meidän kuuluu Raamatun opetuksen mukaan olla kuuliaisia esivallalle. Antakaa jokaiselle se, mikä hänelle kuuluu, kenelle vero, sille vero, kenelle tulli, sille tulli, kenelle pelko, sille pelko, kenelle kunnia, sille kunnia. Tämän päivän tuossa johdantokuvassa oli niin kaksi kättä, toisessa oli veroraha ja toisessa niin toi kunnia Jumalalle -teksti, Jeesuksen opetus siitä, kun häneltä tultiin kysymään, että onko oikein maksaa keisarille veroa, ja siinä oli se ajatus kysyjillä, että haluatko sä kapinoida Roomaa vasta, jos sanot, että ei kuulu maksaa, ja jos sä sanot, että kuuluu maksaa, niin tarkoittaako se, että sä kiistät Jumalan kunnian, että sä haluat, että toi keisari, joka sanoo, pitää itseänsä Jumala, niin sitä pitää vaan kunnioittaa. Jeesus halusi tehdä vähän eroa näiden välille, että kenelle kunnia, sille kunnia. Sille vero, kelle vero.
antakaa Jumalalle, mikä Jumalalle kuuluu, ja keisarille, mikä keisarille kuuluu. Ja tähän on paljon helpompi taipua sen jälkeen, kun mietitään, että miten se Nebukadnessarkin, niin sekin oli Jumalan palvelija. Oho, tuli hyppy, kaksi. No niin, nyt veroon kun mennään, niin sitten nyt ei ole kyse, tämä on taustaa evankeliumitekstiin, ja nyt ei ole kyse keisarille veron maksamista, vaan nyt on toisen tyyppisestä verotustilanteesta. Puhutaan temppeliverosta. Ja mä luen ensin taustatekstin toisesta Mooseksen kirjasta. Herra sanoi Moosekselle, kun tarkastat israelilaiset ja lasket heidän sotureensa lukumäärän, heidän tulee samalla antaa Herralle maksu henkensä lunnaiksi, ettei mikään vitsaus kohtaisi heitä tarkastuksen vuoksi. Jokainen, joka joutuu mukaan tarkastukseen, maksakoon puoli sekeliä hopeaa punnittuna pyhäkkösekelin painon mukaan. Yksi sekeli on 20 geraa. Ja tämä puoli sekeliä on uhrilahja Herralle. Jokainen tarkastukseen joutuva 20-vuotias tai sitä vanhempi maksakoon tämän uhrilahjan Herralle. Kun annatte uhrilahjan Herralle henkenne lunnaiksi, älköön rikas antako puolta sekeliä enempää, älköönkö köyhä sen vähempää. Kerää lunnas hopea israelilaisilta ja käytä se pyhäkköteltan Jumalan palveluskuluihin. Se on Herran edessä vakuutena siitä, että teidän henkenne on lunastettu. Tämä oli jäänyt tämä, mä en tiedä kuinka tämä oli tarkoitettu, kuinka tiuhaan kerättäväksi tai muuta, mutta Jeesuksen aikana kerran vuoteen oli tapana kerätä tämä vero. Se tapahtui yleensä pääsiäisjuhlan aikaan, mutta sitten kaukaisempiin kolkkiin, niin sinne lähti veronkerääjiä. Ja nyt kun Jeesus oli just Galileassa, niin ilmeisesti sinne oli tullut veronkerääjiä yleensä noin kuukautta ennen pääsiäisjuhlia, joten tämä olisi, niin kuin tapahtuma olisi siis noin kuukautta ennen Jeesuksen kuolemaa. Tässä. Ja, ensinnäkin tuo temppelivero säädettiin, kun jollain tavalla ilmeisesti Raamatun ulkopuolisissa tai juutalaisuuden ulkopuolisillakin asioissa, niin jollain tavalla sotaväen katselmusta on aina pidetty semmoisena vähän heikkona hommana, että se jotenkin henkivallat pääsee mukaan. Mutta juutalaisuudessa ja Raamatun teksteissä niin sotaväen katselmuksella on sellainen olo, että kun se sanotaan, että ei väellä ja voimalla, vaan minun hengelläni, sanoo Jumala. Ja siis se ajatus se, että kuningas, joka rupesi, Israelin kuningas, joka rupeaa laskemaan, että paljonko mulla on sotaväkeä, niin hän on osoittanut, että hän ei luota enää Jumalaa. Koska meillä on varsin testamissa vaikka kuinka monia kertomuksia jostain Gideonista, joka voittaa 10 000, vai onko se vielä enemmän, sillä oli itsellään alun perin 10 000, ja sitten ruvettiin karsimaan jäljelle, ja ei 300 miestä, ja sillä he voitti koko vastustajien joukon, koska Jumala piti huolen. Ja nyt tämä ajatus sitten, että esimerkiksi meillä on kertomus, kuinka Daavid vanhoilla päivillään halusi tehdä sotaväen katselmuksen. Niin jopa hänen sotapäällikkönsä sanoi, että on sitä sotaväkeä kuinka paljon tahansa, niin lisätköön Herra vielä sen vaikka 10-kertaiseksi. Ja halusi estää Daavidia tekemästä tätä syntiä. Ja sitten se kertomus etenee niin, että sen jälkeen Jumala lähetti vitsaukseen. Israelin kansaa kuoli paljon. Ja Daavid tajusi tehneensä synnin. Eli siinä on se, että hän rupeaa luottamaan omaan sotaväkeensä eikä Herraan. Ja nyt Jumalakin tässä toisen Mooseksen kirjan kohdalla ennen Daavidia, jo pitkälti ennen Daavidia, hän sanoi, että nyt on katselmus. Ja kaikki katselmukseen joutuvat miehet, niin henkensä lunnaiksi maksakoon tämmöisen ja tämmöisen rahan. Minusta on erittäin hienoa, että tämä sääntö kun annetaan, niin sanotaan, että henkensä lunnaiksi kun maksatte, niin vaikka olisit kuinka rikas, et maksa yhtään enemmän kuin sen puoli sekeliä. Vaikka olet kuinka köyhä, niin maksat tuon verran. Se on aika hienolla tavalla lompakkoon se, mikä meitä puhuttelee aina paljon, ja sitten kun sanotaan, että sinä ei ole mitään väliä, miten ylhäisessä alhaisessa asemassa sinä olet, että jokaisen henki on yhtä arvokas. Minusta on hieno sana siinä. Yksinkertainen hieno juttu. Ja nyt Jeesus oli ollut poissa kotimaisemista ja nyt oli veron maksamisen aika ja käydään tämmöinen keskustelu. Kun he saapuivat Kapernaumiin, tuli Pietarin luo temppeliveron kantajia, jotka sanoivat, kai teidän opettajanne maksaa temppeliveroa. Maksaa kyllä, hän vastasi. Kun hän meni sisälle taloon, Jeesus ehätti kysymään, mitä mieltä olet, Simon? Keiltä tämän maailman kuninkaat perivät tullia ja veroa? Omilta lapsiltaan vai vierailta? Vierailta, vastasi Pietari.
Silloin Jeesus sanoi hänelle, lapset ovat siis vapaat. Mutta miksi suotta suututtaisimme heidät? Mene järvelle ja heitä onkiveteen. Ota ensimmäinen kala, jonka vedät ylös ja avaa sen suu. Siellä on hopearaha. Ota se ja maksa heille sekä minun että itsesi puolesta. Se hopearaha kattoi, siis kun oli puolisekeli alun, niin hopearaha kattoi kahden ihmisen maksun ja sitten siksi tuossa maksettiin kummallekin. Jeesus, jos joku olisi ollut temppelin lapsi, tuossahan sanoi, että keltä maailman kuninkaan perii veroa, niin nykyään ei ole verovapauksia ilmeisesti, niin kuin, mikä se Saulin poika nyt on, niin hän tuskin saa verovapautta, eikä edes presidentti itse. Mutta niin, tuohon aikaan ei tietenkään kuninkaat maksa itse veroa, eivätkä läheisimmiltäänkään sitä kerää. Ja siihen ajatukseen Jeesus tässä viittasi, että okei, keneltä kerätään vero, lapsilta vai vierailta? No vierailta tietysti. No niin, jos on temppelivero, niin pitäisikö Jeesuksen, joka jos joku on temppelin lapsi, Jeesus vastasi 12-vuotiaana temppelissä, mitä te minua etsitte, ettekö tienneet, että minun tulee olla isäni luona? Hän oli synnytön, hän ei olisi tarvinnut millään tavalla maksaa mitään henkensä lunnaiksi. Jeesus sen sijaan oli itse Jumala, joka maksoi lunnaat ihmisistä. Hän oli itse asiassa temppeli itse. Hän oli se Jumala, jota siellä temppelissä palveltiin. Jeesus vastasi, hajottakaa tämä temppeli, niin minä saan sen nousumaan 3 päivässä. Silloin juutalaiset sanoivat, tätä temppeliä on rakennettu 46 vuotta, sinäkö pystyttäisit sen 3 päivässä? Jeesus tarkoitti kuitenkin temppelillä omaa ruumistaan. Se, että miksi se niin oudolla tavalla se rahaakin piti löytää, miksi ei Jeesus kaiva taskusta sitä. Ehkä ei ollut hirveästi rahaa, voi olla, että hän on ihan hyvin köyhä. Mutta jollain tavalla se alleviiva, kun hän sanoo. Siis se ei ole tavatonta, että tuolla Genesaretin järvellä niin kalaan suussa olisi raha. Jotkut kalalajit on hyvin viehättyneitä tuommoisiin kiiltäviin juttuja, ne saattaa niitä kulettakin suussa. Mutta jos Jeesus sanoo, menet nyt sinne ja heität onnen järveen ja ensimmäinen kala, jolla on suussa. Hän osoitti, että hän tietää aika paljon. Hän on itse asiassa Jumala. Hänellä on kaikki valta ja voima. Hän, jos joku olisi lapsi, jolta ei kerätä veroa, kun hän itse asiassa on se isäkin. Eihän siis, no jo, isä on väärä sana, kun on isä ja poika erikseen, mutta siis hän on itse se temppeli. Hän osoitti, että jos joku, niin hänen ei tarvitsisi maksaa. Joten erittäin puhuttelevaa on, että hän silti tajusi, että tässä tämän maailman keskellä eletään tässä tämän maailman lainalaisuuksissa, ja siksi Pietari vastasi, että maksaa. Kyllä, pitää ihan paikkansa. Kyllä maksaa. Jeesus halusi sen maksaa. Kristitty on Jumalan lapsi ja vapaaksi lunastettu. Me ei tarvita Jumalan silmissä mitään lunastusmaksuja enää. Mutta silti meitä ei ole otettu tästä maailmasta pois. Me eletään tämän maailman lainalaisuuksia. Jeesus rukoili, en kuitenkaan pyydä, että ottaisit heidät pois maailmasta, vaan että varjelisit heidät pahalta. Meitä ei ole otettu tästä maailmasta pois, koska tämä maailma on tarkoitettu elettäväksi. Jos Nebukadnessar on Jumalan palvelija, niin miksi me ei voitaisi tässä maailmassa olla Jumalan palvelija? Nimenomaan meidän tarkoitus on elää tätä maailmaa, tätä elämää. Tämä on meille annettu elettäväksi. Aikanaan tulee iankaikkinen elämä, mutta tämä ei ole semmoinen niin kuin sillä tavoin joku semmoinen kurjuuden maksimoinnin ja kärsimyksen paikka, jossa me vaan mietitään, että sitten oikea elämä alkaa taivaassa. Siellä alkaa ikuinen elämä. Tämä on myös oikeaa elämää, jota meidän kuuluu elää tämän maailman lainalaisuuksien mukaan. En enempää evankeliumitekstistä, kun oli niin pitkä tausta. Mulle itselle tämä teksti jotenkin rupesi puhumaan ihan huikeasti eri tavalla sen jälkeen, kun oli noin 2 muuta tekstiä ollut taustalla. Hieno kokonaisuus nämä päivän tekstit. Ja kun me lähdetään täältä, niin toivottavasti meillä on se ymmärrys, että me Jumalan lapsena niin me nähdään jotain enemmän kuin vaan tämä maailma. Mutta koska me nähdään jotain enemmän, sitä suuremmalla syyllä me eletään antaumuksella tätä elämää. Kun me kristittyinä meillä on paremmin mahdollisuus pitää
jalat tässä maailmassa, kun me nähdään kokonaisuus. Jumala on siellä kaikilla, pää pilvissä ja jalat tiukasti maassa. Me eletään tätä maailmaa todellisesti siksi, että me nähdään myös muuta. Ja me annetaan rukoilla, että se Jumalan valtakunta murtautuisi omaan lähipiiriin ja meidän elämään. Niin kuin se kivi tuli ja murskasi kaikki valtakunnat, niin jollain tavalla se Kristus tulisi. Ja ehkä vääriä asioita osaisi murskata meidän elämästä, mutta myös se tulisi näkyväksi. Jumalan valtakunta tulisi lähelle jo, jota saisi elää jo tämän elämän keskellä. Ja meidän pitää rukoilla myös esivallan puolesta, niin hengellisen esivallan puolesta, myös uuden piispan, tänään valitun piispan puolesta. Ja siunausta maalliselle esivallalle. Ole kuinka onnistuneita meidän mielestä tehtävissä, kun he on Jumalan palvelijoita. Ja pitää rukoilla ihan puolesta. Ja kun me astutaan ulos ovesta, niin kunnioitetaan, rakastetaan ja palvellaan. Vaikka meidän kohtaavat ihmiset tai vaikka esivalta, niin ei olisi sitä aina ansainnut. Eletään tämän maailman keskellä niin kuin siellä kuuluu elää. Kristittyä. Ensi viikolla nähdään jälleen ja voidaan jäädä myös vaihtaa muutama sana, jos haluatte vielä rupatella. Mutta muuten oikein mukavaa illan jatkoa kaikille.